Teiltä on aina välillä tullut pyytäjä, että jos mä voisin tehdä semmoisen videon, missä mä kerron enemmän itsestäni ja meidän perheestä. Ja nyt mä tein sitten semmoisen julkaisun tonne Instagramiin, Facebookiin ja tänne, että missä mä kysyin teiltä kysymyksiä, että saitte kysyä mitä vaan, ja mä ajattelin, että mä vastaan niihin tällä videolla. Siinä tuli aika paljon kysymyksiä, että ihan kaikkeen mä en mitenkään pysty vastaamaan, mutta yritän parhaani mukaan kuitenkin. Mä ajattelin, että mä olisin voinut kertoa jotain itsestänikin, mutta se tuntui kauhean vaikealta. Tuntui vähän siltä, kun olisi jossain niin kuin työhaastattelussa, että mä oon silleen, että hei, nimeni on Netta, olen 34-vuotias, niin sit mä en osannut tehdä niin. Se on ehkä helpompi näiden kysymysten kautta. Mä ajattelin, että samalla voisin leipoa vähän omenapiirakkaa, koska meille on tullut siis tosi paljon omenasatoa. Viime videolla mä kuivattelin niitä. Nyt mä ajattelin, että mä voisin tehdä niistä piirakkaa, kun pitää käyttää hyödyksi kaikki, mitä voi. Dennis laittaa meille tuolla just takkaa päälle, kun täällä on meillä ihan sateinen sää ja on vähän semmoinen kostea ilma, niin sitten tulee vähän se takka kuivattaa hyvin sitä huoneen ilmaa, niin he lämmittää sinne Venlan kanssa. Ui! Saat sen. No tässä on nyt ensimmäinen, että kuka kuvaa mun videot, jos mä oon itse kuvassa ja liikun. No mä kuvaan 90% itse videot, että mulla on kameran jalka jossain tai jonkun, se saattaa olla kyllä mulla aina kameran jalkaakin, mulla on aina niitä omia virityksiä, että se on jonkun purkin päällä tai jossain hyllyn päällä tai jossain toi kamera, mutta pääosin mä kuvaan itse. Sitten monesti, jos on jotain liikkuvaa, niin sitten se on Dennis tai jompikumpi pojista, joka on kuvannut mun videoita, mutta 90% kyllä ihan itse. Sitten oli yksi kysymys, että miten me ollaan Denniksen kanssa tavattu ja miten meidän juttu on alkanut, niin meillähän on semmoinen juttu, että me oltiin monta vuotta ystäviä ennen kuin me tajuttiin, että me kuulutaan toisillemme. Me oltiin yhteisen tutun kautta, mä olin silloin joku 13-14, kun me ollaan ensimmäisen kerran tavattu. Ja silloin me vaan oltiin kavereita. Sitten me ystävystyttiin vähän niin kuin myöhemmällä iällä. Dennishan on 7 vuotta vanhempi, niin mä olin silloin aika nuori tyttö, kun se ekan kerran tapasi. Niin sitten me ystävystyttiin vasta niin kuin kun mä tulin vähän vanhemmaksi. Niin sitten me vietettiin yhdessä aikaa ja aina soiteltiin ja kirjoiteltiin ja sitten mulla päättyi silloin parisuhde ja sitten mä soitin Dennikselle, että haluatko tulla niin kuin käymään ihan vaan niin kuin kaverina. Ja sitten siitä se oikeastaan sitten alkoi. Aika nopeasti Dennis sanoi, että se on ihastunut ja tykännyt jo pitkään. Joo se. Se, eikä kun sä pysit käymään, niin mä en tarvitse hirveästi näiden lähteä. Niin, en mennä kotiin ollenkaan. Ja siitä on nyt aika kauan aikaa. Nythän me ollaan oltu 11 vuotta. Mutta 2011 me mentiin naimisiin, niin me ollaan oltu 11 vuotta. Nyt tulee 12 vuotta naimisissa. Mutta yhdessä paljon pidempään tietysti kuin naimisissa. Nopeasti vuodet meni. Mutta se oli tavallaan tosi helppoa aloittaa parisuuden niin kuin ystävyyden pohjalta, koska sitten ties tunsi toisensa. Ja ties kaikki niin kuin tavallaan hyvät ja huonot puolet. Eikä tarvinnut käydä läpi kaikkia menneisyyttä ja taustoja ja sellaisia. Niin se oli aika helppoa. Siihen omenapuudon. Nää tulee piirakkaa, mitä äiti tekee. Isi tekee puuroa ja äiti piirakkaa. Isi tekee teidän omenapuuroa. Tosi hyvä omenapuuroa. Sitten mun pitää muuttaa. Mitä ne kysymyksiä? Ai niin. Kun joku kysyi, että mistä mä saan mun sisustusinspiraatio tai mikä mulla on niin kun, musti ja mikä on no-no ja miten mä oon löytänyt mun tyyli, niin mullahan oli, jos katsoo vaikka 5 vuotta taaksepäin, niin oli tosi paljon erilaisempi sisustustyyli ja mä en koskaan mieti niin, että mä sisustamalla sisustan, vaan semmonen, mikä tuntuu kodilta omalta. Ennen meillä oli semmoinen uusi talo, kun me rakennettiin, milloin me rakennettiin, vuonna 2009?
2011 muutettiin sisään. Miten se meni? Oota. No ei me näitä vuosia. Tonttikaupat taisi olla 2010 tehtiin pohjat. Ja... Joo, niin siitä me rakennettiin siis ihan uusi talo. Ja siinä oli sitten ihan eri tyylinen sisustus. Se sopi niinku siihen taloon. Ja silloin mäkin olin tosi paljon erilaisempi niinku tyyliltä. Niin mä tykkäsin jostain tai paljon niinku merkkivaatteista. Ja olin niinku ihan tavallaan erilainen niinku mun ajatusmaailmakin. Mä oon muuttunut aika paljon. Ehkä viimeisen 5 vuoden aikana koko ajan vaan niin kuin löytänyt enemmän ehkä sitä itseäni. Ja se on mun mielestä tosi kiva ollut niin kuin muuttaa tavallaan sisustustakin ihan täysin, mutta yleensähän kaikilla muuttuukin. Harvalla on samanlaista sisustusta 20 vuotta, paitsi jossain mummoloissa ne on yleensä pysynyt aina. Mun äiti ei. Se on pitänyt olla kaikki tyylisesti. Joo, ja mä muistan meidänkin mummolla se mun äidin lapsuuden koti. Se oli kans semmonen maaseutu ja semmonen, niin se oli aina ihan samanlainen. Että olinko mä silloin ihan pienenä käynyt siellä ja se oli varmaan aika samanlainen silloin, kun äiti asui vielä siellä. Mutta tota, niin mulla kyllä siis vaihtuu ja mulla voi vaihtua tyylikin niin kuin ihan noin, vaan että mä voin pukeutua joskus tosi vanhanaikaisesti ja mä tykkään kaikesta vanhasta. Mutta se ehkä johtuu myös, niin kuin, tai sain kipinän tästä talosta, koska tämä meidän talohan on yli 100 vuotta vanha, tai 108 vuotta vai 109, kun tulee jo niin vuotta vanha, niin tänne sopii tietynlainen, että mä en osaisi niin kuin, ui täällä mato. Niin nähdä tätä niin kuin semmoisena hirveän modernia, vaikka meillä on esimerkiksi tommonen aikuisten olohuone on sisustettu paljon modernimmin kuin esimerkiksi ruokailutila ja että meillä ei ole, mulla ei ole semmoista yhtenäistä säveltä sisustuksessa, että olisi vaan pelkkää jotain antiikkihuonekaluja tai vaan jotain modernia. Mä en osaa edes sanoa, mikä mun tyylisuunta olisi, jos mun pitäisi niin kuin kuvailla jotenkin sisustusta, niin ei meillä ole semmoista. Ei, mutta kyllä nykyään kaikki, jos miettii jotain huonekalua, mitä näkee, mitä haluaisi kotiin, niin kyllä mekin aina vanha. Jotain kirpparilta tai niin. Se ei enää oikein ole noista. Niin modernimpia, niin ei niin. Mutta meillä myös on semmosia, niin kuin esimerkiksi just tuossa aikuisten olkkarissa, niin on niitä modernimpia huonekaluja. Kaikki ei ole meillä vanhanaikaista, vaikka mä tykkään vanhasta tosi paljon. Ja se on se, mikä mua kiehtoo nyt, mikä mun mielestä on kaunista ja niin on. Yleensä ne, mitä mä pidän kauniina, niin sattuu olemaan aina vanhoja juttuja. Tavaroita ja vaatteita ja vanhat miehet. Ja mulla on oikeesti heikkous. Mun mielestä semmoset ihan vanhat papparaismiehet, mun mielestä ne on jotenkin tosi sulosia ja herttäisiä. Voi ne olla joskus varmaan äkäisiä ja oho tässä kamaroreikä äkäisiä ja sellaisia, mutta mä en tiedä miksi, mutta musta ne on tosi sulosia. Haluatko Venla omenapalan? Ja sitten oli kysymyksenä, että ollaanko me suomaruotsalaisia, niin Dennis on, minä en ole syntyjäni suomaruotsalainen. Puhun kyllä ruotsia jonkun verran ja esimerkiksi Denniksen äiti puhuu ruotsia aina lapsille ja meillekin niin kuin täällä, kun se on kylässä niin paljon, puhutaan ruotsia. Mutta ei mun ruotsi ei todellakaan ole täydellistä enkä osaa sitä ihan täydellisesti puhua, mutta ymmärrän kyllä aika hyvin. Mun Denniksen puolelta taas suku on melkein kokonaan ruotsinkielistä. No se on kokonaan ruotsinkielistä. Niin. Ja silloin kun Denniskin oli lapsi, kun se muutti Tammisaaresta Kirkkonummelle, niin sä et puhunut suomea ollenkaan. Ei, mä olin silloin 8, kun mä olin. Silloin et hän... No kun ei vielä kouluskaan ollut opetettu, niin en mä tainnut puhua oikeastaan sanakaan. Niin. Mut meidän lapset on tavallaan niin kuin suomenkielisiä, koska ne on... Mä puhun niille suomea. Ja sitten täällä, missä me asutaan, niin ei ole edes ruotsinkielisiä kouluja tai päiväkoteja tai mitään. Meillähän ei lapset kyllä ollut päiväkodissa, mutta ei ole eskareita eikä kouluja ruotsinkielellä. Niin ne on käynyt ihan suomenkieliset koulut. Musta Aaro äitillä on iso veitsi. Ja kotona me ollaan oikeastaan aina puhuttu suomea. Niin on. Ja kumminkin sitten, kun opin puhua suomea, niin pääasi on puhuttu suomea kavereiden kanssa. Ja se jäi vähän. Nykyään se vähän toistepäin. Tuntuu hankalalta, niin puhun ruotsia. Niin, että se on ehkä se suomi sanoo. Vähän vahvempi ehkä jopa. Joo, töissähän kumminkin tulee koko ajan ikään suomea. Jos... Ja sitten oli sitä, kysyttiin, että mitä me teemme työksemme, niin meillä on tuommoinen perheyritys, missä meillä on vaihtelevasti, siinä on 10 ja 20 välillä noi työntekijät, ja me tehdään sesonkityötä tuommoisia julkisivupesuja ja maalauksia. Juu, tässä on madonreikä taas. Niin mä teen sitten kotona näitä toimistohommia siihen liittyen, ja Dennis sitten on myös kentällä ja hoitaa niitä siellä liikkuvia asioita.
joka on mahdollistanut sen, että meillä ei ole tarvinnut pitää lapsia päiväkodissa ollenkaan, koska ne menee mulle tässä kotona, kun mulla ei ole sitten aikataulutettu se mun työ, niin mä pystyn tekemään sitä vaikka iltaisin tai sitten viikonloppuisin tai aamulla varhain. Ja myös vähän siinä lomassa, että jos ne vaikka katsoo tunnin pikku kakkosta joskus, niin sitten mulla on aikaa tehdä niitä hommia silloin, mikä on ollut tosi hyvä juttu. Ja ennen kuin tehtiin tätä näin, niin itse asiassa meillä oli samaaikaisesti jo tääkin, niin sitten mulla oli semmoinen oma sisustusliike, mutta sitten kun me muutettiin tänne, niin mä lopetin sitten sen toiminnan kokonaan. Ja sittenhän me ollaan kouluttauduttu toimimaan sijais- ja tukiperheenä, mutta sitä me ei nyt tällä hetkellä tehdä, kun omat lapset on vielä kuitenkin sen verran pieniä, niitä on useampi, nyt me ei sitä tehdä tällä hetkellä. Ainakin. En tiedä tulevaisuudesta vielä mitään. Tässä on maalausvettä. Äiti voi ottaa sun hiukset vähän tuonne taakse, niin ei tule. Saat sen pensselin irti. Oi, kun siitä tulee hieno aurinko mennä. Mä oon maisema. Ai, maisema. Minkä maiseman sä maalat? Mun kotimaisemat. Okei, ihana. Yhän toveavat maisemat. Sieltä näkyy tosi kauniit. Oi, ku ihana. Oliko aurinkoinen päivä? Niin, ja sit mun pitää nyt taas luuttaa, että mitä muita kysymyksiä oli. Miksi poistit kautta piilotit Venla vauva-ajan videot? Ihania katsottavia. No, yksi syy oli se, että mä kerroin tuossa, että mä oon muuttunut hirveästi siis viimeisen muutaman vuoden aikana ja löytänyt enemmän itseäni. Ja vaikka mä olin ihan oma itseni niissä videoissa, niin silti ei tuntunut enää omalta. Siellä oli kaikkia tämmöisiä just merkkivaatejuttuja ja se ei ehkä sopinut tähän mun nykyisen kanavan ulkoasuun. Mä jotenkin musta tuntui vaan, että mä en halua, että ne enää on täällä. Mä ajattelin, että mä voin joskus, että mä oon vaan piilottanut ne, että mä en oo poistanut mitään niistä, että mä voin joskus vielä, jos te haluatte joskus nähdä niitä, niin mä voin joskus laittaa ne taas julkisiksi ja ilmoittaa sit siitä, niin sitten jos haluaa joku katsoa niitä, niin näkee millaisia ne videoita silloin on ollut, kun oli se Venlan vauva-aika. Sitten katsotaan, mitä muuta oli. Se soi äsken puhelin, se tulee kohta takaisin. Sitten oli, että mikä inspiroi sinua keräämään ja sisustamaan vanhanaikaisesti omat lapsuuden muistot tai muu sellainen? No se ehkä just se, kun mä tykkään, mä pidän niistä vanhoista tavaroista, musta on kauniita, musta on ihana, että niillä on aina joku tarina. Niin musta on ihana tää vanha ruokapöytäkin, kun tietää, että se on parisataa vuotta vanha silloin. Se on nähnyt paljon ja se on vaan mun silmä tällä hetkellä tosi kaunista. Kaikki vanha-aikainen. Ja mä oon sanonutkin joskus ehkä täälläkin, että musta tuntuu välillä siltä, että mä oon syntynyt väärälle vuosisadalle. Ja koko ajan mitä vanhemmaksi mä tuun, niin sitä enemmän mä nautin sellaisesta rauhallisesta ja elämästä ja sitten niin kuin luonnonläheisestä. Ja mä en ole aina ollut tällainen. Mä olin, niin kuin silloin kun me rakennettiin sitä taloakin, niin mä muistan, kun Dennis sanoi, että mä en osaa kuvitella, että sä muutat mun kanssa keskelle metsää. Et mä olin aika erilainen silloin. Enkä vain. Sä olet kyllä sellainen kaupunkilainen. Niin, mä olin enemmän semmonen. Äiti on kotoisin maalta ja sit taas mun isä on kunnon kaupungilainen, se on niin kuin Helsingistä ja ollut ihan soihan paljon sellainen helsinkiläinen. Ja äiti on sitten taas maalta kotoisin ja niillä oli eläimiä ja kunnon semmoinen maatila. Niin mä jotenkin koko ajan, tai niin ehkä nyt vanhemmalla iällä, niin mä oon huomannut, että mä oon kyllä perinpohjaisin ihan maalaistyttö. Ei musta enää kaupunkilaista saisi. Mä en yhtään itse kaipaa kaupunkiin eikä Denniskään. Ei se ole, kun mä oon siellä töissä oikeastaan melkein päivittäin. Tuntuu mukavaa tulla tänne maaseudulle sitten päivän päätteeksi. Niin, isä aina kuvaileekin, että kun se tulee töistä kotiin, että ihan kun se tulisi aikakoneella takaisin tänne. Ja mä nautin kaikista tämmöisestä ja mun mielestä se on niin kuin tärkeintä, että tekee sitä, mikä tekee sut itsesi onnelliseksi. Joku voi olla tykkää kaupunkielämästä ja nauttia siitä ja se tekee onnelliseksi ja tykkää siitä kiireestä ja menosta. Ja niin, yksi kysymys oli, että onko meillä aina niin mun arki niin rauhallista, kun videoissa on
mä tykkään rauhasta ja rauhallisesta ja mä oon aika semmoinen suunnitelmallinen ja mä yritän pitää päivät silleen, että mulla ei ole kauhean stressiä ja kiire. Mutta totta kai, meillä on 3 niin kuin lasta tässä ja sitten on heidän harrastuksia ja on aina kaikkia menoja, on kummilapsia ja on kaikkia semmoisia, että aina sitä ei voi pitää niin kun haluaisi sen olevan, niin kun, että se olisi täysin kiireetöntä ja stressitöntä. Ja varsinkin yritys aiheuttaa aika paljon stressiä, että välillä tuntuu siltä, että nyt kaipaa lepoa. Mutta mä tykkään kyllä rauhasta ja semmoisesta, mutta aina ei ole todellakaan niin rauhallista. Ja... mä tarvin toisen puteen. Miten sä vaan toinen puteen? Mutta tää on niinku kumminkin aika kumminkin rauhallista, vaikka voi olla kiireistä, mutta kumminkin sun niin, rauhallista. Niin. Ja nyt alkaa taas harrastuskausi. Ja... Albertilla on jo mitä silloin 4 kertaa viikossa, silloin koripallo. Niin. Sitten nyt Velo alkaa koripallo. Niin alkaa. Näissä on, oliko se niin kuin pallokerho tai joku semmoinen? Koriskerho. Äiti voi irrottaa sulle sen paperin, kun sä saat sen. Se on niin molemmista reunoista kiinni. Voiko se olla hieno? Se on tosi hieno. Mä voin näyttää tuonne millaisen maalaismaiseman sä teit. Kun Vella sanoi, että se oli korkealta maisemakuva. On kyllä hieno. Vella maalasi tällaisen. Se on Vella tosi kaunis. Mä laitan sen tohon, niin se voi kuivua siinä. Oho. Niin no, sitten katsotaan mitäs muita oli. Ja sitten oli, että kummanko puolelta Venla on perinnyt ihanat kiharat hiuksensa? Vaikka ei uskoisi, niin se on Dennikseltä. Denniksellä on vaaleet kiharat hiukset. Mulle ei ole kiharaa oikeastaan ollenkaan. Tähän on laineita, mutta ei ole kiharaa ollenkaan. Sitten, että odotatko joulun aikaan? No joo, tietysti odotan. Se on mulle, mä rakastan joulua. Mä oon niin henkeen ja veren jouluihminen, että mä oon tehnyt jo nytkin suunnitelmia sit kaikkiin joulujuttuihin niin kuin tulevaan jouluun. Tuostakin on taas marankolo. Niin, että kyllä odotan joulua ja mä odotan jo vähän syksyäkin. Vaikka mä tykkään nykyään myös kesästä. Kesä on ihanaa, varsinkin just kun alkanut itse kasvattaa kaikkia pihassa, niin se on lisännyt mun niin kuin, kesäintoa. Mutta kyllä mä odotan sitä syksyä ja talvea ja lunta. Se on vain ihanaa. Niin minäkin. Ja kun me ollaan niin koti-ihmisiä, niin talvella on jotenkin aina rauhallisempaa. Että loppukesästä just varsinkin on hirveästi kaikkia juhlia ja menoja ja semmosia. Että se aina tämä elokuu on aika semmoinen hektinen meillä. Meillä on molempien kummilasten synttärit, tai noin tässä elosyyskuun vaihteessa. Ja sitten on koulun aloitusta ja sitten meidän kaikkien, tai Venlan synttärit, Atten synttärit, Huukon synttärit, sun synttärit, mun isän. Meillä on aika paljon elokuussa aina kaikkea, niin se tuntuu jotenkin aika helpottavasti, kun syksy alkaa. Niin ja sitä, kun tekee sesonkin töitä, niin kohta alkaa työt vähän enemmän, niin sitten se on enemmän vapaata, niin sehän Niin, talvisinhan Dennis on sitten enemmän kotona kuin kesässä. Se on tosi paljon pois. Ui, toi on ihan huono. Niin sitten talvisin se on enemmän kotona. Me tehdään myös niin kuin kyllä lumitöitä sitten talvisin, mutta sehän on, jos ei tule lunta, niin sitten ei ole niin paljon töitä. Niin ja sitten mä piti kertoa siitä, tai tästä ei ole mitään kysymystä, mutta kun mulla oli se sivurakennusprojekti, että meidän piti remppaa tästä sivurakennusta, niin meillä on nyt semmoinen ongelma, että ampiaiset on vallannut sen. Ja siellä yläkerrassa Huuko meni sinne alakertaan käymään, silloin me ei vielä tiedetty, että siinä oli tullut pesät. Niin Huuko meni sinne alakertaan käymään hakemaan johtoa, niin sitä pisti 2 ampiaista selkään. Ja sitten siinä on semmoiset tosi kapeat, kädenlyksen hartialevyiset, jyrkät rappuset sinne ullakolle ja siellä se pesä on. Ja se koko rappusjuttu vilisee, se on ihan täynnä, varmaan 50 ampiaista pörisee siinä. Niin me ei oikein tiedetä mitä tehdä. Me ei haluttaisi me ei haluttaisi niitä myrkyttääkään. Niin sitten varmaan otetaan siihen talveen, että saataisiin ne pesät sitten siirrettyä pois. Tai sinne ei voi mennä niin kuin lähellekään. Ja sitä, siinä pihamaalla, siinä niin kuin sen pihan ympärilläkin pörrää niitä niin paljon, että siinäkään ei tiettyihin kelloaikoihin voi olla illalla hiljaisempaa. Ja siinä pystyy olla, mutta siinä päivisin siinä ei pysty ollenkaan olla siinä edessä. Ja ne on vähän niin kuin nyt, kun oli nuo helteet, niin ne oli ihan niin kuin tokkuraisia. Ne lensi niin kuin päin ja oli vähän semmoisia niin kuin äkäsiä.
Autoikun tuonne. Sitten, onko lapsiluku jo täynnä? No. On. Niin. Muuta kuin kysyis, niin varmaan lapsiluku ei olisi ikinä täynnä. Ja olemme puhuttu niin, että jos tulisi ihan niin kuin tullakseen, niin sitten ei niin kuin, että se olisi ihanaa vaan ja iloinen asia, mutta ettei me ryhdytä enää niihin hoitoihin ja niihin siihen rumpaan tavallaan uudestaan. Me alkaa olla sen verran ikää. Dennis on 41 ja mä täytän, ootas nyt, 34. Onko se niin? niin. Että alkaa olla sen verran ikääkin, niin ei ehkä enää. Et kun muutenkin on aina vähän riskiä, niin sitten kun on vanhempi, niin sitten on vielä enemmän. Ne riskit lisääntyy koko ajan. Niin. Eikö vai? Just näin. Ja sitten... Häpiä vievakaunit. Mulla on vievakaunit moisivat. Sitten oli ihania kaikki, että teillä on tosi kaunis koti, vaikka tyyli onkin hieman muuttunut. Vaikka ja... tänne ei ole vievä valmis, puuttuu aavikko. Sitten oli, että maistuisiko mustamakkara. No, ei maistuisi. Mä en tykkää tuollaisista verijutuista, eikä kaikki muutenkin kaikki maksaruuat ja veriruuat, niin ne ei ole niin kuin... Mun ei koskaan tehnyt mieli maistaa semmoista, eikä oikein... Olen maistanut kyllä maksamakkaraa jotain, mutta ei ole ihan mun juttu. Joo, eikä varmaan meistä kukaan hirveästi välitä. Joo, ei. Sitten... Niin, sitten oli että meneekö Venla päivähoitoon vai onko kotona. Niin, on kotona. Varmaan menee sitten samalla lailla kuin pojatkin, että menee seuraavan kerran. Tai sitten kun menee niin kuin esikouluun, niin sitten menee sinne. Mutta et ei varmaan me ei tarvita päivähoitoa, koska just niin kuin kerroin, että työkuviot on semmoiset, että me teemme kotoita. Oi, hieno Venla. Mutta kun tää on sen. Ja Venlahan on tosi kiltti tyttö, sen kanssa hirveän hyvin niin kuin pystyy tekemään kotona, jos mulla on jotain, mikä pitää hoitaa heti. Mä vaan kerron, että äiti tekee nyt tietokoneella tämmöisen jutun, niin se ottaa monesti kynät ja tulee siihen viereen piirtämään tai jotain. Että jos on semmoista akuuttia, niin se antaa kyllä mun tosi hienosti tehdä aina. Ja sä, mäkin teen tietokoneella töitä, niin Venlahan on kipeä viereen auttamaan. Niin, ja sit sä sanoo aina, että hän kirjoittaa laskuja ja sit se piirtää isille laskuja hirveän pinoin. Kalliiksi. Joo. Iloisesti aina näyttää, että taas tuli lasku. Ja mä tarvitsen yksi. Hirveän kivoja kysymyksiä teille tuli. Ei ollut yhtään mun mielestä mitään semmoista negatiivista. Tai mitään pahaa. Muutenkin te olette aina ollut jotenkin tosi ystävällisiä ja pääosin positiivisia. Kun jotkut on monesti saa niin kuin somessa hirveästi kaikkea negatiivista ja voi olla tosi semmoista huonoa. Tästä tulee kalliimpi kuin toinen maapallos. Niin, niitä olette olla aina mun mielestä jotenkin tosi ihania. Ehkä tää alkaa riittää. Olisiko tää sopiva määrä? On. Mulla ainakin on ihan liikaa, mä oon vaan liikkaali tässä. Niitä voisit laittaa vaikka pakkaseen. Ja aina mä laitan monikertaisesti semmoinen määrä. Mulla alkaa kohta olla, kun mä voisin alkaa tekemään piirakkaa. Niin, sitten oli kysymyksiä, että halutaanko me joskus eläimiä meille. Me ollaan vähän alettu haaveilemaan kanoista ja meillähän on kaksi pupua. Ja musta olisi ihanaa saada lampaita, mutta ei olla nyt vielä niinku suunniteltu mitään semmoista maatilaa. Mutta olisi kivempi. Me ollaan sitten mietitty joskus, että me haluttaisiin muuttaa vielä ehkä enemmän maalle. Että missä olisi enemmän sitä ihan maatilaakin. Niin se olisi semmoinen vähän tulevaisuuden haave. Joo, aika olevaa. Mä miettän työmatkoja, en tiedä pitkälle sitä olisi valmis menemään. Nyt kun jo on jo tunnin monta töihin, niin ei hirveän paljon uskalla vielä muuttaa niin kauan, kun töitä tehdään niin kuin kentällä. Niin. Kun pääkaupunkiseudulla pääosin kaikki työt sit kuitenkin on. Sitten oli, käykö Hugo ja Albert samaa luokkaa? Ei, Hugo on 13 ja Albert on 10. Eli Hugo meni nyt yläasteelle ja Albert on nyt nelosluokalla. Niin. Niin sitten, että voisiko tehdä video Denniksestä, kun se tekee töitä. Et sen työpäivästä. Mä luulen, se voisi olla aika vaikeaa, koska hän on yleensä nosturissa ja katolla ja korkeuksissa. Niin se voisi olla vähän vaikea ehkä siellä kuvata sen työpäivää. Mä saan joku otsakameran, mutta en tiedä, onko se
kauhean jännittävää. Mutta kansanvuosikaan on hyvä. Mä pidin sen meidän usken pukemme. Hienoa. Taas kammataan. Painetaan vähän käsillä. Oi, noin. Ja vielä ihan loppuun asti. Noin. Sitten toisen suuntaan. Noin. Sitten käännetään taas vähän. Tämä on hyväs. Joo. No. Sitten taas. Just noin. Hyvä, Venla. Tuleeko siitä tosi tasainen? Tulee, ja littana. Noin. Hyvä. Sitten varotaan aina, että sormet ei jää väliin. Se on kuitenkin soittaa ton kuvan. Sitten käännetään sitä taas. Tämä pitää aina kääntää, niin sitten se pysyy pyöreänä. Noin, sitten.